Valmennuslinjassa näiden kehitysvaiheen avulla pyritään kuvaamaan pääpainopisteitä harjoittelussa ja pelaamisessa, jonka tavoitteena on varmistaa, että sen pelaajan johdonmukainen kehittyminen eri ikävaiheissa, eli kuvata, että mitä sisältöjä kannattaisi harjoittelussa ja pelaamisessa korostaa, jotta se pelaajan pitkäjänteinen kehittyminen sieltä lapsesta aikuiseksi olisi mahdollisimman johdonmukaista ja loogista. Ja samalla varmistaa, että kaikkia sisältöjä siellä harjoitellaan johdonmukaisesti, jotta tosiaan se pitkäjänteinen kehittyminen on mahdollista. Ja näihin kehitysvaiheisiin niin vaikuttaa tietenkin sen pelaajan lähtötaso, liikunta ja harjoittelutausta, mutta sitten myös sen pelaajan ikä. Tällä hetkellä valmennuslinjassa meillä on kolme vaihetta: lapsuusvaihe, nuoruusvaihe ja huippuvaihe. Ja lapsuusvaiheella tarkoitetaan ikävuosia sinne 11 ikävuoteen asti, kun taas sitten nuoruusvaihe on 12-15 ikävuoteen ja huippuvaihe on 16 ikävuodesta eteenpäin. Palloliiton valmennuslinjassa niin näissä kehitysvaiheissa on tiettyjä pääpainopisteitä. Ja näiden pääpainopisteiden tavoitteena on tosiaan tämä johdonmukainen pelaajan kehittäminen sieltä lapsesta aikuiseksi. Eli ollaan tehty tiettyjä päävalintoja ja sisältöjä, jotka on siihen tiettyyn kehitysvaiheeseen ominaisia. Lapsuusvaiheessa, eli keskimäärin sinne 11 ikävuoteen asti, niin tietenkin oleellisinta on, että se pelaaja kehittyy tai kiinnittyy tähän futikseen ja innostuu tästä futiksen pelaamisesta. Et kun seuralta on tätä kysytty, niin on tullut tämmöinen iskulause, että pelille heittäytyvät lapset, joka kuvaa sitä, just sitä innostusta ja kiinnittymistä tähän lajiin. Ja sitten mitä pääpainopisteitä näissä sisällöissä on, niin halutaan korostaa sitä toimintaa sen pallon ympärillä. Eli sitä, että niitä pallokosketuksia tulisi paljon ja sitten toisaalta myös siinä omatoimisessa harjoittelussa niin sen pallon kanssa oltaisiin paljon läsnä ja olisi esimerkiksi katupelejä ja tällaista katufutista, jotta niitä pallokosketuksia ja pallon kanssa opittaisiin mestariksi, niin se tietenkin tuo myös sitä innostusta sinne lapsille. Ja sitten tietenkin sen kokonaisliikunnan määrän kautta niin semmoiset liikunnalliset ominaisuudet siinä kehittyy, eli se kokonaisliikunnan määrä on oleellista, että sekä omaehtoinen futiksen pelaaminen, mutta sitten myös muu liikunta, mitä halutaan siihen kannustaa ja näillä pääpainopisteillä kuvata. Ja samalla myös, että se niinkään se joukkueharjoittelun määrä ei vielä lapsuusvaiheessa ole niin kuin se kaikkein oleellisin juttu, vaan tosiaan se, että sen saa niitä pallokosketuksia myös niin kuin omaehtoisessa tekemisessä ja oppii sitä liikunnallisuutta. Ja samalla myös sen on oleellista, että sille, kun ollaan siellä harjoitusympäristössä, niin että se ympäristö on turvallinen ja innostava, joka sitten tietenkin ruokkii sen pelaajan niin kuin kiinnittymistä tähän futiksen pariin. Sitten tietenkin se, että lapsi oppii toimimaan osana sitä ryhmää, eli pikkuhiljaa puhutaan tämmöisestä niin kuin ekosentrisestä vaiheesta, että he kuitenkin miettii sen oman toiminnan yksilön kautta, mutta sitten pikkuhiljaa kuitenkin oppii toimimaan osana sitä ryhmää ja oppii niitä ryhmän pelisääntöjä, että se auttaa sitä myöhemmin elämässä, mutta ennen kaikkea sitä, että kun tämä on joukkuepeli, niin pikkuhiljaa siihen pitää niin kuin entistä enemmän totutella sen ryhmän pelisääntöihin ja ryhmän toimintaan. Nuoruusvaiheessa keskimäärin 12-15-vuotiaana niin tietenkin sen pelaaja pystyy jo vähän ottamaan enemmän infoa vastaan ja myös niin kuin oppimaan asioita, jolloin myös sitä peliä voi tietyllä tavalla vähän opettaa sinne syvällisemmin. Et jos ajattelee, että lapsuusvaiheessa, niin ennen kaikkea se tekemällä oppiminen ja itse niin kuin oivaltaminen ja erilaisten asioiden kokeilu ja se toiminnan määrä on niin kuin keskiössä. Niin tämä on toki oleellista myös tässä nuoruusvaiheessa, mutta sitten tosiaan vielä että se pelaaja kykenee niin kuin esimerkiksi taktisesti jo vähän enemmän oppimaan asioita kuin siellä lapsuusvaiheessa. Ja täällä esimerkiksi niin kuin pelin kautta, kun tätä miettii, niin opetellaan tällaisia niin kuin joukkuepelaamisen periaatteita, mutta edelleen niin kuin taktisesti, että mitä se toiminta on siinä pallon ympärillä, niin ne on niin kuin keskiössä tuossa nuoruusvaiheessa. Vielä verrattuna niin kuin lapsuusvaiheeseen, niin pelaaja pystyy jo itse ottamaan enemmän vastuuta siitä omasta kehittymisestään ja esimerkiksi niin kuin tavoitteen asettelun kautta. Ja on tärkeää, että valmentajat on niin kuin omalla asiantuntijuudellaan tukemassa sen pelaajan
tavoitteiden asettelua ja sitten ennen kaikkea vanhemmat on tukemassa tätä kokonaisprosessia. Omia pelipaikkoja niin kokeillaan, niitä on varmasti järkevämpi olla vielä useampi, että se, että yhteen pelipaikkaan juttuminen ei ole ehkä sen kaikkein oleellisin juttu tässä nuoruusvaiheessa, mutta kuitenkin hieman enemmän kuin siellä lapsuusvaiheessa, että lapsuusvaiheessa se joukkueen pelijärjestelmä ja ne pelipaikat ei ole niinkään keskiössä, että tässä niin kuin nuoruusvaiheessa se alkaa hieman korostua. Huippuvaiheessa, kun puhutaan siitä 16 ikävuodesta eteenpäin, niin se pelaaja entistä enemmän erikoistuu siihen esimerkiksi omalle pelipaikalle osana sitä seuran ja joukkueen pelitapaa ja yrittää löytää niitä vahvuuksia, millä hän kehittyisi myös niin kuin huippupelaajaksi. Että näen niin kuin sitä niin kuin erikoistumista siihen omaan huipputekemiseen niin kuin oleellisena, kun tämä joukkueharjoittelun määrä ja laatu huippuvaiheessa niin kuin korostuu, niin tietenkin oleellista, että mitä se pelaaja tekee niin kuin sen joukkueharjoittelun niin kuin ulkopuolella, että kuinka hyvin se lepää ja palautuu ja esimerkiksi kehittää niitä omia vahvuuksia ja kehityskohteita, jotta se tulisi entistä paremmaksi pelaajaksi. Että kuitenkin se aika, mikä ollaan joukkueen kanssa, niin se on hyvin pieni, että miten se loppuvuorokausi käytetään siinä, niin siinä pelaajalla on iso vastuu. Ja sitten toisaalta niin tähän huippuvaiheeseen liittyy usein esimerkiksi urasiirtymät, eli miten pelaaja, esimerkiksi huipulle tähtäävä pelaaja, että miten hän esimerkiksi murtautuu juniorijoukkueesta tai reservijoukkueesta sinne edustusjoukkueeseen ja mikä on se tasapaino sen kehittymisen ja esimerkiksi niin kuin suorituskyvyn välillä, niin tällaisia haasteita usein tulee huippuvaiheessa usean pelaajan kohdalle ja nämä on niin kuin, sit tietenkin oleellisia, että miten näitä asioita käsitellään siellä pelaajan arjessa.